Herätyskellon ajan asettaminen. Herätyskellon ajan saa asetettua vasemmanpuoleisesta painikkeesta. Paina painiketta kerran, jolloin näytön tunnit alkaa vilkkumaan. Pyöritä painiketta ja asenna tunnit oikeaan aikaan. Paina toisen kerran, jolloin näytön minuutit alkaa vilkkumaan. Aseta myös minuutit ajalleen. Näin herätyskellon aika on asetettu. Herätyksen asettaminen. Herätyskellon herätyksen saa asetettua oikeanpuoleisesta painikkeesta. Paina painiketta kerran, jolloin näytön alareunan numeroiden tunnit alkavat vilkkumaan. Pyöritä painiketta ja aseta tunnit oikeaan. Paina painiketta uudestaan, jolloin minuutit alkavat vilkkumaan, ja aseta myös minuutit. Näin herätysaika on asennettu. Herätys aktivoidaan kellon päällä olevasta painikkeesta. Painikkeeseen syttyy punainen valo, jolloin herätys on aktivoitu asetettuun kellonaikaan. Herätys sammuu painamalla samaa painiketta, josta herätys on aktivoitu. Isompi painike on torkkupainike, joka antaa vielä hetken aikaa torkkua.